No niin, tervetuloa tähän uuteen sarjaan tälle GG Gamer-kanavalle. Öö, just niin. Tää on Lost Island Survival. Laitan ton latauslinkin tän deskiin. Ja tälleen. Tästä olisi tosiaan en halua kuvata mitään tommoista paskaa. Noin. Ja tarkoitus olisi vetää tää lävite. Jotain tämmöstä. Oottakaas. Joo, tässä on jotain challengeja ja jotain tämmösiä. Tai mä oon ihan varma, mutta mä käyn tutkii täältä kaikkia eri siistejä jänniä paikkoja ja tälleen. Ja tehdään joku pieni bosse, mutta taas sänky tästä mukaan. Normaalilla. Hei, mitä tossa? Kana. Chike, bot. Tässä on sieni, otetaan se mukaan. Sponge. Mikäli onko. Tuolla on, hei, tuossa on chesti. En oo mennä ikinä pelannut tätä näin. Okei, kompassi. 2 tikkuja leipää. Okei. Ihan tämmönen kiva. Otetaan chesti tosta mukaan. Mitäs täällä on? Käydään mennään tonne vähän myöhemmin, sit kun meillä on miekkaa ja kaikkea tämmöstä kivaa. Eppä nyt pois siitä. Sitten hakataan vähän puuta tästä tälleen kivaksi aluksi. Joo, mä oon sanonut tosiaan uuden mikin, en tiedä kuuluuks mun ääni jotenkin eri lailla tai jotain. Mutta ei sen kummempi. Clash of Clans videon mä kuvasin tälle kanavalle ja tälleen. Ja eipä mulla oikeastaan muuta. Kanavaan liittyen BO2, sitä ei tuu enää. Koska kuvanlaatu, jos te todellakin haluatte katsoa sitä, niin mä voin sitten kuvaa, mutta mä tiedän, että kukaan ei sitä katso, niin se on siinä huono. Joo. Meillä on tämän verran puuta, me voidaan tehdä jotain kivaa. Laitetaan sänky vaikka tohon noin, you can only sleep at night. Kiva tietää, heitä chesti tohon viereen. Sitten tehdään itsellemme vaikka puuhakkuita ja kaikista meidän 100 torcheikin. Noin. Ai niin, meillähän oli jo tikku. Mä en tee tässä kovin pitkää videoa. Käy vaan nopea tsekkaa mitä tuolla alhaalla on. Mä teen nopea vaihtelee miekka. Puumiekka. Ei sillä pitkälle pötki, mutta kyllä sillä jotain. Toivottavasti tää ei tälle mitään semmoista mikä lagittaa ihan sairaasti. What is here? Ahaa, tää on niinku meidän base. Lisää kirjoja. Okei, tätä mä en tiennytkään. Mitäs tässä on rules? You may not nef. Okei. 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 Okei.
Aha. Normaali siis kärpäänä pelataan hardilla. Okei. Joo, ei noit mä luen noista vapaa-ajalla. Eikä on mulla tähän videoon ollut sitä muuta. Tänne kaikkea ylimääräistä kamaa. Jos piditte tästä videosta, painakaa toki tykkään nappia. Ja kommentoikaa, jos ette halua tätä, ja kommentoikaa ihan mitä vaan sinne ette haluatte kommentoida. Ja tälleen. Eikä muuta tähän Let's Play liittyvää ollut ja tätä videoon. Ja se on vaan niinku moro.